Noin. Sitten vaan. Elikkä Maria Montessori oli siis italialainen. Ja syntyi Chiaravillessä tämmöiseen keskiluokkaiseen perheeseen. Ja vanhemmat oli hyvin keskiluokkaisissa ammateissa. Isä taisi olla joku opettaja ja bla bla. Mutta sitten kun hän oli nuori, niin hän muutti Roomaan sieltä ja sitä kiinnosti tämmöiset teknilliset opinnot. Niin pääsi sitten ainoana naisena opiskelemaan teknillisiä aineita, eli luonnontieteitä ja matematiikkaa, niin kuin fysiikkaa ja sen sellaista. Ja tuo aika merkillistä tämä, että se väitteli lääketieteen tohtoriksi ensimmäisenä italialaisena naisena 1896. Sillain todella uraauurtava tyyppi ollut. Ja no, lääkärinä ollessaan sitten työskenteli psykiatrisella klinikalla, jossa sitten siellä oli kehitysvammaisia lapsia, niin se alusta asti niin kuin oli sitä mieltä, että se on enempi pedagoginen ongelma kuin lääketieteellinen tuo kehitysvammaisten hoitaminen, ja halusi sitten kehitellä siihen metodia ja alkoi tutkiin sitten, mitä oli kasvatuksesta saatavilla, erityisesti nämä Itardi ja Seguinin tutkimukset nappasi sen huomioon. Ja sitten oli vielä yksi ranskalainen, Fröbelin, joo, tai saksalainen, niin että hänen niin kuin metodi perustui semmoiseen leikillisyyteen, leikkimisen kautta haettiin sitä pedagogiikkaa. Ja no, Itardi oli tästä keksinyt tämmöisen aistinvaraisen opetuksen, jota sitten hänen oppilas taas sovelsi niin kuin tavalliseen kouluopetukseen. Eli Itardi oli soveltanut tätä niin kuin, ei koulussa, vaan niin kuin ihan vaan opetukseen yleisesti, että mitä nyt olikaan opettanut. Ja näistä sitten tämmöisestä sopasta syntyi Montessorilla oma pedagogiikka tähän asiaan. Ja sillä vahvistui siis käsitys siitä ongelmasta, siis justiin mistä mä äsken mainittiin, että se ei ollut välttämättä lääketieteellinen se ongelma, vaan se, että heillä ei ollut mitään paikkaa mihin mennä ja vähän niin kuin syrjittiin, tuo ajan koululaitos vähän niin kuin syrji kehitysvammaisuutta, että heitä ei niin kuin otettukaan sinne opetukseen sitten, koska se katsottiin niin haastavaksi 1800-luvun lopulla. No joo, vielä jatketaan tästä Montessorista, niin no 1901 hän sitten alkoi opiskelemaan kasvatusta ja psykologiaa ja halusi siirtää tai laajentaa tätä niin kuin ihan normaalin väestön keskuuteen tätä hommaa. Ja jos ajatellaan niin kuin minkälaista siihen aikaan oli noin niin kuin muuten, niin paljon tuli uudenlaisia kasvatusfilosofeja ja kaikki Steinerit ja Suomessa Hollot ja Syknaukset ja kaikki tämmöiset tuli silloin ja se oli niin kuin kehittyi se asia aika vauhilla. Kun sitten taas 1800-luvulla se vielä oli semmoista, ainakin minun niin kuin käsityksen mukaan, niin se oli semmoista niin kuin hyvin tämmöistä behavioristista, eli niin kuin ehdollistettua, tämmöistä niin kuin luennoivaa, niin kuin mitä hyvin laajasti edelleen käytetään.
ja niin kuin minä nyt teen esimerkiksi, että luennoin tätä aihetta. Se oli sen tyyppistä siihen aikaan. Ja no, mutta se mikä oli Montessorissa mullistavaa, niin se, että se teki samaan aikaan käytännön tutkimusta. Eli sillä oli ryhmä, jota se tarkkaili, havainnoi, teki muistiinpanoja ja sitä kautta muodosti niitä menetelmiä, millä se alkoi sitten tekemään sitä. Ja semmoinen tämmöinen case-tutkimustyyppi oli, niin kuin mitä me käytetään yliopistossa, niin se oli siihen aikaan aika harvinaista. Ja sillain mullistava siinäkin mielessä. Ja tosiaan tämä kehitysvammaisuus, niin siihen ei vaan ollut niin pedagogisia valmiuksia lainkaan vielä siihen aikaan. Ja minkälainen sitten oli 1900-luvulla Italia, niin hyvin uskonnollinen, katolinen maa edelleen on. Mutta se oli vahvana niin kuin arvopohjana kaikessa opetuksessa. Ja Montessori myöskin käytti, siellä oli hänenkin koulussa sitten niin kuin rukoushetkiä ja muita, että ruokarukoukset sun muuta. Joo, ja no tässä on vähän väärinpäin, että koulu tuli ennen kuin oli kirja valmiina, eli avasi tämmöisen niin kuin lapsille tarkoitetun Casa del Bambini, jossa niin se pääsi testaamaan näitä sen havaintoja ja koittamaan niin kuin näitä omia metodeja. Ja siinä otettiin siis köyhiä tämmöisiä kadunlapsia, jotka niin kuin päivisin oli kadulla siis, että vanhemmat oli töissä ja lapset oli sitten heitteillä sen päivän ajan siinä. Tämmöisiä valittiin sinne ensisijaisesti, että rikkaiden lapsillahan oli varmasti kotikouluja ja muita jo, mutta köyhillä ei sitten niinkään. Ja no, se oli niin iso menestys ja sitä voi verrata oikeastaan niin kuin nykyaikaiseen tarhaan, että se oli niin kuin semmoinen, että pääsi päiväksi puuhastelemaan jotakin ja tekemään sinne jotakin. No, sehän oli tietenkin niin iso menestys, että niitä oli sitten 5 niitä kouluja jo ympäri Italiaa. Muistaakseni 3 Roomassa ja 1 Milanossa ja sitten 1 jossakin muualla. Niin kuin vuodessa oli perustettu. Ja tästähän se innostui sitten kirjoittamaan tämän oman metodinsa. Metodi della pedagogia scientifica, tieteellisen kasvatusopin menetelmä, joka sitten julkaistiin englanniksi Lontoossa vielä samana vuonna, joka levitti tämän pedagogisen ajatuksen ympäri maailmaa ja sitä kautta se levisikin ja tänä päivänä taitaa olla kaikista laajimmin levinnyt metodi tämä hänen kehittelemään. Jatkokehittelyä kuolemaansa asti, että 15 kirjaa on julkaissut tässä vuosien välillä. No millaista se sitten on? No se Montessori-pedagogiikka perustuu hyvin paljon siihen, että lapsi saa itse päättää, lapsi saa itse tehdä käytännössä kaiken, että mikä häntä kiinnostaa. No aihealue se ohjaa ja se vähän niin kuin antaa sen, mutta muuten se on niin kuin ihan lapsesta kiinni, eli perustuu vapauteen ja järjestykseen, ja se tarkoittaa sitä, että ilman toista ei ole toista tavallaan, että tuo järjestys tarkoittaa sitä, että sä opiskelet sen asian, ja sitten sulla on vapaus tehdä sitä asiaa, eli toistojen kautta. Ja siinä oli se hienous siinä pedagogiikassa, että sitä harjoitusta
taikka mitä se lapsi on nyt tekemässä, niin saa toistaa sitä niin kauan kuin se haluaa, sitä ei keskeytetä. Että sitten kun hän kokee sen oppineeksi sen asian, niin se on siinä. Eli tässä on se hieno filosofia, että opettaja ja oppilas on tavallaan samalla niin kuin tasavertaisia toisiinsa nähden. Eli opettaja on enemmän ohjaaja eikä tämmöinen luennoitsija, että enemmän semmoinen niin kuin avustaja ja semmoinen. Ja Montessori on siis jakanut sitten lapsen tämmöisiin kehityskausiin, jolloin se on vastaanottavaisimmillaan. Sieltä löytyy syvempää analyysiä sitten, että minkä ikäisenä on mitäkin. Mutta tässä nyt on tällainen karkeasti, että ensimmäinen kausi on niin kuin 6 vuoden kausia kaikki. Ensimmäinen kausi on 0–6 vuoteen. Ja se on saattu jakaa vielä niin kuin puoliksi, että on niin kuin 3-vuotiaat ja 6-vuotiaat. Ja näiden ero on sitten se, että 0–3-vuotiaana lapsi aistii kaiken, se omaksuu kaiken, sillä ei ole niin semmoista sisäistä järjestystä vielä mihinkään. Ja sitten 3–6-vuotiaana se alkaa niin kuin muodostua, että mitä voi tehdä ja mikä mitäkin tarkoittaa. Ja opitaan tapoja ja kieltä ja kaikkea, niin kuin, mitä me ihmiset käytetään. Mutta 0–3-vuotiaana vielä se on enemmän semmoista niin kuin kokeilua ja niin kuin motoriikkaharjoitusta, että yksi muistaakseni oli semmoinen, että niin kuin siellä on ns. Oikeita töitä siellä tarhassa, että 2-vuotiaat saattaa pilkkoa vaikka omenoita, niin siinähän harjoitellaan sitten jo motoriikkaa. No sitten toinen kausi on 6–12-vuotiaana. Ja se on semmoinen, mihin kaikki voidaan sillain samaistua, että ala-asteikäisinä mitä tehtiin, niin siinä alkoi niinku äly kehittyä ja semmoinen, niinku, että asioilla on seuraus ja asiat tapahtuu tietyllä tavalla. Mutta samaan aikaan omaa mielikuvitusta käyttäen, että mitä voi tehdä. Ja tähän mä oon kirjoittanut, että suhtautuminen ympäristöön järkiperäistyy, niin se tarkoittaa just sitä. Että etsitään niin kuin syitä tälle tekemiselle, olemiselle. No sitten on 3. kausi, se on murrosikä. Aika lailla 12–18. Nämä on siis karkeita tämmöisiä suuntaviivoja. Että osa saattaa mennä nopeammin ja osa hitaammin. Niin kuin, että vuodella toisella saattaa heittää johonkin suuntaan, mutta suurin piirtein näin. 3. kausi tapahtuu sitten murrosiässä ja siellä alkaa sitten tämä sosiaalisen minän kehittäminen ja etsii sekin voi niinku oman elämän kautta miettiä, että silloin hän haki tavallaan sitä identiteettiä ja paikkaa ja jos nyt ei vieläkin, mutta silloin varsinkin, että kuka on ja mitä haluaa tehdä ja Montessori-koulussa sitten taas tietenkin toki kannustetaan tähän, mutta sitten opetus tapahtuu ja sillä meidän tuntemalla tavalla. Eli sulle kerrotaan asioita ja sitten sä johdat niistä mitä nyt teetkään. Ja sitten on vielä 4. kausi. Se on sinällään vanhentunut ehkä, että tänä päivänä tuo käsitetään jo niin kuin aikuisuutena. Siihen aikaan 24 oltiin vasta niin kuin yhteiskunnan mielestä aikuisia. Nykyään se on 18 sen rajaa, mutta toki se ei ole ihan niin se on vähän veteen piirretty viiva sekin, että onko se sitten niin. Ja Montessori-koulussa se on ollut semmoista niin kuin rauhoittumista, kypsyyden etsimistä. Jos on vielä jotakin järjestelemättä päässä, niin järjestelee niin kuin niitä asioita. Ja nimenomaan suhteuttaa sitä omaa tietoansa tähän ympäröivään maailmaan, että mistä tietää ja mistä ei ja mikä kiinnostaa, mistä haluaisi tietää ja niin edespäin.
Okei. Työskentely. Montessori-koulussa niin ihan näitä perusaineita, mitä, mitä meilläkin on peruskoulussa. Kieltä ja matematiikkaa ja käytäntöä. Just niin kuin mainittiin, ne oikeat työt ja sitten voi olla matematiikan työt tai harjoitteet ja sitten on kielenharjoitteet. Mutta se mikä näissä on yhteistä tai hienoa, että kaikkia näitä kutsutaan töiksi. Eli siinä on heti niin kuin merkitys ja päämäärä tässä asiassa, että sulla on joku työ, mikä sun täytyy tehdä. Ja no lapsen puoleltahan se on taas sitten se, että heillä herää se kiinnostus siihen asiaan. Ja se on jännä tässä Montessori-tyylissä, että se motivaatio tavallaan herää niin kuin itsestään, koska parhaimmillaan se saattaa se koulupäivä alkaa sillä, että no mitäs tänään tehdään. Ja sieltä niin kuin otetaan ideoita ja sitten valitaan vaan niin kuin yksi. Ja käytännössä tekemistä. Eli tuossahan se taas sanotaan, että harjoitteita saa tehdä niin kauan, kunnes tuntevat osaavan ne riittävän hyvin. Eli sä saat niinku keskeytyksettä tehdä yhtä asiaa kerrallaan. Eikä kukaan tuu sua niinku keskeyttää. Muuta kuin tietenkin toki jos jotakin lounasta ja muuta. Että eikä silloinkaan varmaan pakko keskeyttää. Riippuu varmasti opettajasta jonkun verran, että kuinka se joustaa vaikka aikataulussa tai tämmöistä. Ja sitten eteneminen tapahtuu noiden herkkyyskausien mukaan. Just mitkä oli tuossa äsken nämä kehityskaudet. Ne on herkkyyskausia toiselta nimeltä. Niin siellä on niinku, lapsi tietyssä iässä vastaanottaa tiettyjä asioita paremmin. Esimerkiksi kieli oli muistaakseni, että 3–5-vuotiaana niin kielen oppii niinku äidinkielen tasoiseksi. Eli jos sä ihan sama mitä kieltä sä opiskelet, niin sen oppii niin hyvin, että sitä ei enää aikuisena opi. Joo. Sitten on tämmöinen tietynlainen välineistö, mitä käytetään Montessori-tekniikassa. Ja ne on suunniteltu vielä siten, että kun sä käytät niitä välineitä, niin niissä korostuu virheet. Eli ne on suunniteltu niin hyvin, että niitä ei voi tehdä toisin väärin. Vaan sä niin huomaat sen virheen, että okei, se mennytkään näin. Ja esteettisesti kauniita, että niinku, niitä on kiva näpräillä ja tehdä niiden kanssa. Ja tuo on kans jännä, että niitä on siis niitä välineitä yleensä vain yksi siellä luokassa. Eli sun täytyy ootella omaa vuoroa, että sä pääset tekemään sitä omaa juttua. Ja tässä taas sitten esim. On sanottu, että niin tämmöinen pitkäjänteisyys kasvaisi tässä sitten. Joo. Ja mitä ne on sitten ne aiheet? No tässä ne onkin. Päiväkodeissa on käytännön työt, aistimateriaalit, kielimateriaalit, matematiikan materiaalit, kulttuurin materiaalit ja motoriikan kehitys. Ja kouluissa on kieli, matematiikka, maantieto, biologia ja historia. Eli se pikkusen muuttuu niin kuin tietopohjaisemmaksi sitten koulussa. Päiväkodissa se on vielä ihan semmoista niin kuin tekemistä. Ja tässä on muutamia välineitä, mitä sitten käytetään. Helmitaulu on meillekin tuttu laskemista varten. Sitten on esimerkiksi tämä laskuteline, mikä on tuossa oikeassa alalaidassa, niin siinä on niin kuin numeroittain nuo ja siinä sitten ynnäillään. Että jos annetaan vaikka numeron, että montako mihinkin laitetaan. Ja sitten on näitä eri muotoisia, niin kuin vaikka tuo staking, multi-shape staking tuossa tokarivillä toisessa välissä, niin että mihin menee tietyn muotoiset asiat ja objektit.
Tai Wooden Shape Sorter, se on klassikko. Mulla oli ainakin lapsena tuo, että kolmio, ympyrä. Ja se kehittää niinku semmoista geometrista tajua. Muun muassa tämmösiä. Nämä on ihan esimerkkejä vaan. Käytännön elämäntöitä voi olla sitten justiin itsestä huolehtiminen, ympäristöstä huolehtiminen. Eli tarkoittaa sitä, että käytännön elämäntöitä voi olla vaikka, että laitetaan mattorullalle ja vie se ulos. Tai lakastaa imuroidaan se luokkahuone. Se voi kuulua siihen päivään. Käydään kasteleen kukkia, ympäristön huolehtiminen. Siinä voi olla mitään vaan. Siinä on mielikuvitusraja. Se on nimenomaan, että mikä lasta kiinnostaa. Mistä sen niinku. Ja sitten tavallaan se aikuinen vaan kertoo. Tai niinku auttaa siinä asiassa, hoksaamaan se asia. Ja aina hyödynnetään aisteja näissä. Eli tuntoaistia, kuuloaistia, näköaistia. Mitä näitä nyt on? Tasapaino. No sitten musiikissa. Musiikin tämä niin mikä liippaa tätä omaa alaa, niin no musiikissa käytetään sitten aika paljon näitä, niin tätä leikillisyyttä nimenomaan. Ja varsinkin niin muskarimaailmassa ja musiikin varhaiskasvatuksessa. Mutta siitä on tuolla sitten lisää myöhemmin. No miten se passaa tähän päivään sitten? No mun mielestä erittäin hyvin, koska tämä on semmoinen tapa, niin kuin, mikä ei koskaan vanhene. Ainut mitä tässä voi ehkä kritisoida, niin on se välineistö justiin, että herättääkö se nykylapsen mielenkiinnon samalla tavalla. Kun ne luokathan on kans Montessorissa suunniteltu sillä, että lapset tulee sinne. Ja sitten just se kysymys, että no mitä tehdään. Ja sitten katsellaan ympärille, että mitä täällä on. Täällä on näitä erilaisia tavaroita. Ja sitten niiden pohjalta aletaan tekemään. Eli semmoinen kritiikki välineistöä koska. Mutta se on, niin kuin mä tuohon laitankin, että se muuttuu ajan mukana sitten sekin niin varmastikin, että tätä voi soveltaa, tätä pedagogiikkaa niin hyvin sitten taas. Ja huomioi yksilöllisyyttä. Se on, ja varsinkin tänä päivänä, se on ihan äärimmäisen tärkeä asia, koska on eritahtisia oppijoita ja ADHD-diagnooseja enemmän kuin koskaan ja muuta tämmöistä. Että kun tässä on just se, että kun sä saat rauhassa saat tehdä niin kauan kuin sä haluat, sitä mitä sä haluat. Niin se tavallaan on sun ehdoilla se homma kuitenkin. Niin mä näen tämän hyvinkin modernina itse. Mutta tutkimustietoa ei tietenkään hirveänä ole, koska tämä on aika paradoksaalista tutkia tätä, koska kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin kuin hyvin tiedetään. Kaikki ympäristötekijät vaikuttaa, kaikki vaikuttaa. Niin sillä, että miten tämä vaikuttaa sitten ja millä tavalla. Ja niin kuin, se on hyvin vaikea sanoa. Hyvin vaikea sanoa, koska ihminen on niin monen asian summa. Mutta ne tutkimukset, mitä on, niin ainakin ne viittaa siihen, että se olisi hyvinkin tehokasta pedagogiikkaa. Joskin jos sitä ei niin kokonaisvaltaisesti, jos sitä vaan sovelletaan, eli sitä otetaan vähän jotakin, niin silloin se ei toimi niin hyvin. Mutta jos se on vain ja ainoastaan sitä, niin hyvä. Kyllä silloin se toimii. Ja kokonaisvaltainen, se on vielä myös semmoinen yksi pointti, että siinä on se liikkuva puoli kanssa, niin kuin, että liikunta kuuluu siihen myös. Eli siinä on psyykkinen ja fyysinen puoli, eli siinä on kummatkin. Eli se on kokonaisvaltainen. Se ei ole pelkästään teoreettinen, kuten vaikka nyt tämä, mitä mä teen, vaan siinä on myös se tekevä puoli.
No niin, sitten oma alani, sovellutusala, eli musiikissa, niin se mikä siinä on hienoa, se on yhtä tärkeä aina. Montessori ajatteli, niin kuin meillä on esim. Luokanopettajat Suomessa, että voi erikoistua musiikkiin. Montessori ajatteli, että se opettajan täytyy osata niin kuin musiikkia. Osata vähän laulaa, vähän soittaa, vähän niin kuin, ja jopa kannustaa siihen. Että se on niin kuin yksi osa tätä ihmisyyttä tavallaan. Että siinä mielessä siksi sitä käytetäänkin tuolla muskarimaailmassa, tai miten se on muotoutunut tämmöiseksi, niin varmasti johtuu osittain tästä. Ja kannustaa tekemiseen justiin se, että esimerkiksi sehän alkaa se musiikin tunti sillain, luin, että luokan käyttöön jää ne soittimet, mitkä on lapsista kiinnostavia ja mitkä sopii heidän käteen ennen kaikkea. Että se tunti alkaa sillä lailla, että siellä on soittimet seinillä ja sitten kukaanenkin käy sieltä niin kuin nappaamassa semmoisen, mikä kiinnostaa ja alkaa sitä soittamaan. Tuo on aivan mahtava, siis just sen takia, koska sulla on heti sopiva soitin, joka herättää mielenkiintoa, alkaa tekemään. Ja totta kai niitä voi vaihtaa sitten. Mutta siinä on semmoinen porkkana, että kun sä valkkaat se soittimen, niin sinne luokkaan jää vaan ne, mitkä on valittu. Kaikki muut viedään pois. Eli periaatteessa siinä vaiheessa sitä ei voi enää vaihtaa, sitä soitinta. Eli siinä tulee taas tämä työpuoli, että niin sulla on päämäärä sitten, että no mä reenaan tätä soitinta. Joo. Ja musiikkiliikunta sisältyy myös tähän kasvatukseen, eli niin kuin se kehollisuus. Hyvin paljon otettu Dalcroze, no mä en tiedä onko Montessori, siitä ei löytynyt oikein, että onko se tutustunut Dalcroze-tekniikkaan, mutta siinä on hyvin paljon yhtymäkohtia niin kuin siihen justiin, että löydetään niin kuin kehon kautta myös musiikkia, eli saatetaan laittaa vaan musat soimaan ja sitten alkaa vaikka tanssiin siihen tai tehdä jotakin taputusleikkejä. Juuri samoja, mitä nykymuskarissa esimerkiksi tehdään. Ja sitten löysin pari vielä tämmöistä välinettä, mitä ollaan käytetty ihan esimerkkinä, vaan sitten tämmöiset äänilieriöt esimerkiksi. Ne on niinku semmoisia pyöreitä, tämmöisiä tuupeja. Niin niistä lähtee eri voimakkuuksi ne soundi, ne on niinku eri kokoisia. Niin sillä on voitu harjoitella vaikka tämmöistä pianofortea, eli dynaamisia asioita, eli niin kuin, että saadaan lapsi tajua, että mikä on lujaa ja mikä on hiljaa ja näin. Ja sitten on Montessorin kellot. Ja ne kellot on kaikki saman näköisiä, mutta niissä on sävelkorkeudet, eli vaikka C-duriasteikko, mutta ne kellot on kaikki saman näköisiä. Niin siitä oppii tavallaan tunnistaan sävelkorkeuksia. Niin sitten voi olla vaikka semmonen tehtävä, että niinku ohjaaja on sillä, että soita tämmönen linja. Niinku tämmöisiä sävelkorkeuksia. Ja sitten se hakee ja oppilas se soittaa sieltä. Ja alkaa tunnistaa niinku näitä eroja. Ja tuo kans, että nuottien opiskelu on nuorena niin helppoa, tai no ei se niin helppoa, mutta siis helpompaa kuin aikuisena, koska se on vähän niin kuin just mainittiin se kielen oppiminen, niin se on aika sama. Että se on niin kuin yhtä nopeasti omaksuu, kun sä oot herkässä iässä, niin kuin vastaanottavaisessa iässä. Niin siitäkin saa sitten aika äkkiä hyvän apuvälineen. Ja aktiivista kuuntelua opiskellaan myös. No mitä se tarkoittaa sitten? No kuunnellaan mitä ympäristössä tapahtuu. Elikkä no Montessori on jakanut sen sitten, että siellä olisi musiikkia ja hälyääntä ja puheääntä ja hiljaisuutta jopa kuunnellaan. Joka on minusta henkilökohtaisesti äärimmäisen tärkeä tunnistaa. No hälyäänillähän tarkoittaa niinku ihan semmoista, mitä taustahälyä mitä tapahtuu, vaikka auto ajaa ohi
mitä nyt ikinä. Ja puheääni on tämä, millä minä nyt puhun vaikka. Ja siinä puheäänen pedagogiikassa on semmoinen mielenkiintoinen, että se oppilas kun se tunnistaa puheäänen, niin alusta asti painotetaan, niin kuin, että ei saa puhua toisen päälle. Eli siinä opetellaan tämmöistä niin kuin toisen kunnioittamista, että antaa se nyt puhua ja mä puhun sitten. Se on minusta myös aika hieno piirre tässä musiikkikasvatuksessa. Joo, no tässä tuli nyt samalla tätä pohdintaa aika paljon. Mä oon nyt kirjoittanut tänne myös sitten, niin kuin, että voi jäljestäpäin miettiä tai lukea näitä mun ajatuksia tästä. Mutta mä oon tänne kirjoittanut, niin kuin tuossa sanoinkin äsken, että minusta erittäin nykyaikaista edelleen. Sitten siinä tulee näitä eettisiä periaatteita, mistä oli tuolla, niin kuin, että vertailee siihen, niin tässä tulee mun mielestä aika paljon niitä, koska tää on hyvin oikeudenmukaista ja niin kuin tasapäistä, koska se lapsi on samalla viivalla sun kanssa. Että siinä ei ole semmoista niin kuin auktoriteettiasemaa tavallaan, niin kuin normaalisti voisi olla. Mutta sitten samaan aikaan se opettaa lasta kunnioittaa myös muita. Ja juuri tämän tekemisen ja virheiden kautta on niin sellaista oivaltavaa oppimista, niin kuin, joka on niin kuin, mulla on tämmöinen filosofia itsellä, että opetellaanko ensin miten puu kaadetaan vai kaadetaanko se puu ja katsotaan mihin se kaatuu. Toki tietty raja ei mihinkään talon päälle, mutta itse kuulun tähän jälkimmäiseen ryhmään, että niin kuin, sillain kolahtaa tämä pedagogiikka monellakin tavalla. Koska se on, mun mielestä se on just siellä kasvatuksen ytimessä siinä mielessä, että kun se tekeminen lähtee siitä henkilöstä itsestään ja hänen halustaan oppia uusia asioita. Ja toki eihän tämmöisessäkään niin kuin tämmöisessä luennoivassa tyylissä, niin ei tässä niin kuin varsinaisesti mitään vikaa ole, mutta siitä on huomattavasti enemmän tutkimusta ja aika paljon semmoista, että se ei niin kuin kovin monelle sitten lopulta sovi, että ihminen kaipaa semmoista toiminnallisuutta ja nykyäänhän siihen suuntaan ollaan menossa, eli mä luulen, että tämä pysyy niin kuin hyvin ajanmukana vielä pitkän aikaa, että tässä ei niin kuin ole sitä ongelmaa. Ja just tuo, että sulla on se ohjaaja siinä kuitenkin mukana. Eli jos itku pääsee tai jää jumiin johonkin tehtävään, niin siinä on se opettaja sitten jeesaamassa, että koitan näin. Ja sitten tulee taas ehkä se onnistumisen kokemus sille lapselle. Että siinä ei varsinaisesti niin kuin nuhdella sitten taas. Joskin käsittääkseni sillä loppupuolella sitten niin kuin se korostuu ehkä sen käytöstavat ja semmoiset, että mitä on niin kuin omaksuttu. Ja sitten tämä on mielenkiintoinen kanssa, niin kuin, kun siellä eettisen työn periaatteessahan oli, että opettajan velvollisuus on kehittää työtänsä. Niin tässä, jos jossain, se kehittyy koko ajan, koska koko ajan sun pitää havainnoida ja tarkkailla, mitä siellä luokassa tapahtuu, kun ne lapset touhuaa siellä niiden askareittensa kanssa. Ja sen perusteella tehdä taas, että no tämä ei toiminut ja tämä toimii. Ja no tätä ei nyt, mutta ehkä tämä toimii myöhemmin. Ja, että toki siellä on, niinku, se on sillain niinku muotoutunut tässä 100 vuoden aikana tuo pedagogiikka, että siellä on semmoiset suuntaviivat, mutta mä oon silti ihan 100 varma, että Montessori-opettaja kyllä oppii varmaan, jos nyt ei päivittäin, mutta kuitenkin aika jatkuvasti. Ja yksilöllisyys, se on jotenkin iso. Tänä päivänä varsinkin tuntuu, että se on semmoinen niin kuin yksi suurimpia pedagogisia haasteita tai asioita.
Ja sitten kun tässä se tavallaan tulee niin kuin kaupan päälle, että se, tai oikeastaan kun se perustuu siihen yksilöllisyyteen. Niin kuin on monesti jo sanonut. Ja sitten se hienous vielä, että kaikki on tasavertaisia. Niin kuin senkin taisi sanoa jo monta kertaa. Mutta joo, sellaista. Se oli vielä viimeiset pohdinnat multa, mutta mä taisinkin jo ne sanoa suurin piirtein. No tuo musiikkikasvatuskommentti on vähän pöliä, koska sitä sovelletaan siis aivan tosi paljon. Joo. Mutta se, että jos olisi puhtaasti Montessori-tekniikalla oleva koulu, musiikkikoulu, niin siitä mä en tiedä. Ei pysty sanomaan, että minkälainen se olisi. Että kuinka hyvin se toimisi. Se on aika teoreettinen ja tämmöinen niinku, välineellinen lähestymiskulma, jos voidaan sanoa. Kun taas nykyään ehkä musiikkikasvatus on mennyt enemmän semmoiseen luovempaan suuntaan, että jopa se, että niinku, no, opettaja saattaa keksiä siitä on the spot jonkun harjoituksen tai sitten jopa lapset saattaa soveltaa sitä, mikä on just keksitty. Ja se on niinku tämmöistä aika pallottelua, se asioiden omaksuminen nykyään. Että ei mennä enää kirjaa sivu kerrallaan välttämättä. Joka ei ole huono sekään, mutta se on tavallaan nykypedagogiikassa sitä vähemmän käytetään jostain syystä. Että se on enemmän tuo toiminnallisuus ja luovuus on korvannut se. Että siinä mielessä se voisi olla, tai sitten ei. Koska tuo jännä tuo musiikin osuus tässä Montessori-tekniikassa, niin se on kaikista se on aika teoreettinen jopa, että siinä mennään niin kuin sävelasteikkoja ja just näitä voimakkuuksia ja muuta ja välineiden avulla, että se on sillain niin kuin, siinä on se valmis tavallaan periaate. Mutta sitä ehkä jo saisi vähän päivittää. Ja viimeisenä kommenttina tuo Montessori-kasvatuksen filosofia, niin minusta se on vaan äärettömän kaunis. Että lapsi on ikään kuin sen ohjaajan työnantaja ja sen annetaan kehittyä sinne omaan tahtiin. Sellainen korostuu nämä oppimisen niin kuin etiikka parhaimmillaan minusta. Joo, mutta tämmönen purku tästä aiheesta ja tämmöistä kirjaa mäpä vielä vaihan tuolta. Tämmöistä kirjaa on käyttänyt niin kuin lähdemateriaalina aika pitkälti. Että toivottavasti tässä nyt tuli jollekin jotain uutta tästä aiheesta. Ja tämmönen pienimuotoinen luento. Niin. Mutta kiitos tästä ja jatketaan.